Kun Jumala loi alussa taivaat ja maan, kun hän loi kaikki vesissä olevat olennot, pienet ja suuret, ja kaikki linnut, karjaeläimet, matelijat, pedot ja villieläimet, Jeesus oli siellä. Kun Jumala loi ihmisen, miehen ja naisen, omaksi kuvakseen ja käski heitä olemaan hedelmällisiä ja lisääntymään, Jeesus oli siellä. Jeesus oli Jumalan kanssa ja hän oli Jumala, eikä mitään luotu ilman häntä. Kun käärme petti ensimmäistä miestä ja naista, eivätkä he totelleet Jumalaa, synti ja kuolema saapuivat maailmaan ja ihmiskunta erotettiin Jumalasta. Mutta Jumala lupasi, että eräänä päivänä syntyisi lapsi, joka polkisi käärmeen pään. Tämä lapsi tulisi olemaan Jeesus. Aikanaan Jumala teki liiton vanhurskaan Abrahamin kanssa. Hän lupasi, että Abrahamin jälkeläinen siunaisi kaikkia kansoja maan päällä. Tämä jälkeläinen tulisi olemaan Jeesus. Monta vuotta kului. Sitten Jumala julisti profeetta Jesajan kautta. Lapsi on meille syntyvä neitsyestä, ja hänen nimensä on oleva ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Määrättynä aikana enkeli Gabriel vieraili neitsyt Marian luona ja kertoi hänelle, että hän saisi lapsen Pyhän Hengen voiman kautta. Lasta kutsuttaisiin Jumalan pojaksi. Maria synnytti lapsen ja nimesi hänet Jeesukseksi, kuten enkeli oli häntä käskenyt. Enkeli ilmestyi myös paimenille, jotka paimensivat laumujaan yöllä, ja kertoi heille, että Betlehemissä on syntynyt vapahtaja. Paimenet löytäisivät lapsen kapaloituna makaamassa seimessä. Kun Jeesus oli noin 30-vuotias, mies nimeltä Johannes kastoi hänet vedellä, ja Jumalan henki laskeutui Jeesuksen päälle kyyhkysen tavoin. Jumala puhui taivaista sanoen, sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mielistynyt. Jeesus opetti Jumalasta viisaudella ja ymmärryksellä. Hän paransi sairaat, ruokki ihmisjoukot, ajoi demoneita ulos ja jopa herätti kuolleita eloon. Jeesus teki kaiken tämän rakkaudella ohjatakseen ihmiset takaisin Jumalan, Isänsä luo. Hänen oma kansansa kuitenkin ylenkatsoi hänet. Hänet pidätettiin, hänen päälleen syljettiin ja häntä lyötiin syyttä. Hänen päähänsä asetettiin orjan tappurakruunu. Kun Rooman viranomaiset ehdottivat Jeesuksen vapauttamista, hänen oma kansansa hylkäsi hänet. He vaativat Jeesuksen ristiinnaulitsemista. Niin roomalainen maaherra Pontius Pilatus määräsi hänet ristiinnaulittavaksi. Jeesus pakotettiin kantamaan ristiään Golgatan kukkulalle. Sitten hänen kätensä ja jalkansa naulattiin ristiin ja hänet jätettiin kuolemaan 2 varkaan rinnalla. Mutta roikkuessaan ristillä Jeesus huusi taivaallista Isäänsä, antamaan anteeksi niille, jotka tekivät tämän hänelle. Taivas pimeni ja roikuttuaan ristillä monta tuntia Jeesus sanoi, se on täytetty. Jeesus painoi sitten päänsä alas ja veti viimeisen henkäyksensä. Hän oli vuodattanut verensä ihmiskunnan syntien edestä. Maa tärisi ja temppelin esirippu repesi kahtia. Hänen ruumiinsa otettiin ristiltä, käärittiin liinoihin ja asetettiin hautakammioon. Suuri kivi vieritettiin haudan suun eteen ja roomalaiset vartijat vartioivat hautaa. 3. päivänä enkeli vieritti kiven pois. Jeesus oli noussut kuolleista. 40 päivän ajan hän ilmestyi niille, jotka seurasivat häntä ja huusivat hänen nimensä puoleen. Jeesus opetti seuraajilleen taivaan valtakunnasta ja käski olemaan pelkäämättä.
ja kertomaan maailmalle, mitä olivat nähneet ja kuulleet. Jeesus sanoi, että jokainen, joka uskoo ja kutsuu hänen nimeään, pelastuu, ja häntä kutsutaan Jumalan lapseksi. Sitten Jeesus koosi ylös ja palasi takaisin isänsä luokse taivaaseen. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa Jeesuksen, ettei kukaan, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Jeesus sanoi, että hän on ainoa tie Jumalan luo. Hän on tie, totuus ja elämä. Kukaan ei tule Isän, Jumalan, kaiken luojan luo muuten kuin hänen kauttaan. Jumalan lahja on iankaikkinen elämä hänen poikansa Jeesuksen kautta, mutta ne, jotka eivät usko, tuomitaan, koska synnin ja rikkomusten palkka on kuolema. Olemme kaikki tehneet syntiä ja pahaa, mutta Jeesus on tarjonnut anteeksiannon niistä kaikista. Ei ole syntiä, jota hän ei voisi antaa anteeksi, mutta meidän pitää pyytää häntä antamaan anteeksi. Jumala ei halua kenenkään hukkuvan, vaan että he katuisivat. Meidän on huudettava hänen nimensä puoleen ja uskottava häneen koko sydämestämme. Vielä tänäänkin tämä viesti Jeesuksesta on jaettava jokaiselle ihmiselle ja kaikille kansoille maailmassa. Jeesus tulee takaisin ja sinä päivänä taivas pimenee, tuli laskeutuu taivaasta ja maa järkkyy. Pilvet avautuvat ja Jeesus palaa suurella voimalla ja kunnialla, johtaen taivaallisia sotajoukkoja, ja hän tuomitsee koko maailman. Jeesuksen nimen puoleen kääntyneet pääsevät taivaaseen ja ovat ikuisesti Jeesuksen kanssa. Hän tekee kaiken uudeksi. Hän pyyhkii pois kaikki kyyneleet, surun ja häpeän. Ne, jotka ovat hyljänneet hänen nimensä, eivätkä ole uskoneet häneen, tuomitaan ikuisesti. Jeesus sanoi, se portti on avara, joka vie kadotukseen, mutta se portti on ahdas, joka vie elämään. Nyt sinun täytyy päättää, uskotko Herraan Jeesukseen Kristukseen ja hyväksyttävän ilmaisen pelastuksen lahjan? Vai käännytkö pois ja hylkäät hänet? Voit kääntyä Jeesuksen puoleen juuri nyt. Tunnusta syntisi ja sinulle annetaan anteeksi. Usko, että Jumala herätti Jeesuksen kuolleista ja sinä pelastut. Sinusta tulee Jumalan lapsi. Seuraa Jeesusta kaikkina tulevina päivinä ja jaa tämä viesti muille, jotta heistäkin voisi tulla Jumalan lapsia. Ja yhdessä sanomme, tule Herra Jeesus. Joka sana tästä tarinasta on totta, kuten Raamatusta, Jumalan pyhästä kirjasta selviää. Voit nyt rukoilla kanssamme pelastuksesi puolesta. Rakas Jumala, tunnustan, että Jeesus on Herra. Uskon, että hän syntyi neitsyöstä, kuoli ristillä syntieni vuoksi ja nousi 3. päivänä kuolleista. Myönnän tehneeni syntiä sinua vastaan. Enkä voi tehdä mitään pelastaakseni itseni. Anna minulle anteeksi ja asetan luottamukseni yksin Jeesukseen. Uskon, että olen nyt sinun lapsesi ja vietän ikuisuuden kanssasi. Johda minua joka päivä pyhän henkesi kautta. Auta minua rakastamaan sinua koko sydämestäni, sielustani ja mielestäni ja rakastamaan muita kuten itseäni. Kiitos, että pelastat minut poikasi Jeesuksen veren kautta. Rukoilen Jeesuksen nimessä. Aamen.